I live inside my own world of make-believe. No niin, moi moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Miksi ne mitä päivä tänne on? No isäpäivä tietysti, hyvä isäpäivä. Kai isä ja velailen täällä pätityönä, kun olin tänne eilen yöksi illalla. Niin meillä on tämmöistä GTV-tarinaa, kun se päivittää tuolla. Mutta meillä olisi jotain. Joo, isäpäivä on tänään ja tätä näytyy ilmalla sitten. Meillä on tätä, koska mulla on illalla isäpäivä live. Pelilive illalla. Nyt en jaksa livettä, koska en mä uskalla puhua. Tai siis voisin puhua, mutta ne normat tälle puhutaan normaalisti hiljempaa. Joo. No jo sisällä. Niin. Tai kuulette. Joo. Mulla on raha GTS tällä hetkellä 7,860 tarinassa. Siis, joo. Mä kuvaan videoita tästä, näin klippejä, niin sit mä mistä naaman kuvan siihen. Nyt mä en muu mitään videolle. Paitsi nähdään. Joo. Jep. Hyvää isänpäivää kaikille. Viettäkää mukavaa isänpäivää. Tänään oli tarkoitus pitää 12 tunnin liveä, mut mä en oo kotona tai nuolla kämpillä, niin en pidä. Juu. Mutta tänään pitäisi tulla pikkujoulun liveä, en oo ihan varma, mutta se saa jäädä nähtäväksi. Mut joo, se on moi.